Tänään ei olla vakavalla mielellä. Hei, moro kaikille, mitä tytöt? Sampeen tässä taas terve. Tänään lähdetään tekemään sanatilaa ja spessua, eli nautitaan vähän kuohuvaa ja lähdetään räpläämään tätä vehjettä. Mutta pidemmittä puheita, niin lähdetään vetämään tätä pulloa auki. Kato taas, tossa on näköjään tommonen. Tosta folio pois. Ja sitten lähdetään vähän kiertämään tosta. Tää muuten ei oo ees ollut kylmässä, eli tää varmaan vähän voi kuohuakin. Noi, ja sitten lähdetään ottamaan arovasti auki. Noi! Noin avataan pullo. Eli täältä näin. Pistetään vähän kuohuvaa lasia ja aloitetaan sen jälkeen noi ropaushommat. Ja hei oikeesti, minkä takia mulla on tämmönen perukki päässä ja tämmönen huivi naamalla, niin kattokaa niitä aikaisempia videoita. Toisena syynä nyt tietysti se, että tää on tämmönen pieni juhlalähetys, joka tulee tosi vähän jälkijunassa. Eli ei nyt olla tänään ihan niin vakavalla mielellä mitä yleensä. Kippis, ruvetaas ropaamaan. Eli, kohteena meillä tänään Vespa ET2, väliä kun mikä. Eli pitäisi ottaa tätä moottoria tuolta vähän auki ja ruveta vaihtamaan sinne vähän sylinteriä ja mäntäsatsia. Ja. Näiden Vespojen ongelma on oikeastaan se, että kun näitä lähdetään ropaamaan, moro, niin millä sä otat sivukatteita irti? Rälläkällä. No, meillä on oikeastaan pari vaihtoehtoa sen rälläkän lisäksi. Joko me tiputetaan toi koko moottoriasetelma tuolta helvettiin, tai sitten toisena vaihtoehtona me yritetään jotenkin kummasti täältä ja tuolta satulapuksista päästä tuonne sylinterille käsiksi. Maistetaan täältä. Hyi helvetti. Ei tälläkään hyvää oo. Ihan järkyttävän makusta. Hei, tosiaan Vespan koneremottia varten niin tilasin tämmösen narakun pyttysetin. Katsotaan mitä paketti on syönyt. Vähän läppää ylös. Sieltä löytyy nipputiivisteitä, vaahtomuovia, männän tappi. Täällä näyttäisi ihan niin kuin sylinteri olevan. Katsotaas vähän. Tuo männän renkaat laitettu tonne valmiiksi. Voi mitata katkosvälykset helposti. No ei ehkä ihan. Kato, ei mennyt vielä rikkikään. Jes. Sitten tuolla on lukkorenkaat. Eli sokat, joka on siis väärä termi, mutta minä käytän. Sitten löytyy itse sylkkä ja siellä on mäntä. Männässä lukee naraku. Mun mielestä näiden narakutuotteiden, tää siis ei ole mikään maksettu mainos, koska kukaan näitä ei muu maksa kuin minä, niin näiden tuotteiden laatu on kuitenkin ollut aika hyvää. Ja tämmösen nyt tähän uskaisin ostaa. Kauhee lohma tossa näköjään. Vähän niinku, tiedä mihinkä te on osunut. Itse sylkkä. Huonausjälki näkyy kivasti. Kanavareunat. Aika hyvin viimeistelty. En nyt tiedä näkyykö sinne mitenkään. Ei varmaankaan, kiiltelee. Mutta ihan asiallisen näköistä työjälkeä. Reunat on kohtuu hyvin viimeistelty. Okei, toi itse niin kuin jyrsin jälki tai millä näistä tehdäänkään, niin ei se nyt ihan tasainen ole, mutta ainakaan mitään purseita ei tule tänne sylkän puolelle. Muutenkin toi jälki näyttää niin kuin hyvinkin asialliselta. Katsotaan, ehkä me saadaan tästä pytty tonne Vespaan laitettua.
Naraku näköjään osaa ottaa myös hommat huumorilla, eli tuohon vaahtomuoviin, missä toi sylkkä oli, niin siihen pystyy laittamaan suoraan tämän pullo. Ei pääse kaatumaan niin helposti. Nostetaan tota kikotinta vähän ylemmäksi ihan ensin. Olisiko siinä? Sitten ruvetaan ottamaan tuolta tuota penkkiä auki ja katsotaan. Huotolukkua auki. Täältä näe mitään, kun on näin pitkä tukka. Noin. Tulpahattu pois. Noin. Kyllä, kyllä. Oh, ups. Vittu, sehän menee kaapi. Tässä kun kaattelen, niin tuon periaatteessa pystyy vaihtamaan tuon sylkän ja männän irrottamatta koko tämä moottorikompoa. Mä oon itse tykännyt näiden Vespojen kanssa tehdä niin, että kun tuon aika ahtaat tilat tehdä hommia, niin tuo on yhdellä pultilla käytännössä tuota kiinni. Takana monojousi, sähköjohdot, bensajohdot irti ja tiputtaa koko roskan pois tuolta, jolloin on hyvin tilaa tehdä hommia. Mutta pitäisikö sitä lähteä kuitenkin kokeilemaan niin, että lähdettäisiin vaan vetämään tästä ja katsotaan, että riittääkö meillä niin sanotusti kädet ja tila. Lähdetään sillä liikenteeseen, että otetaan noin sivupaneelit pois, nämä. Ja nehän lähtee näissä mopovespoissa ihan vetämällä, tuo yksi ruuvi alla. Noin, ei ollut tuon monimutkaisempi homma. Ja tosiaan, niin ruuvit voi laittaa tuonne takaisin, niin ne ei pääse aika hukkumaan. Siitä otetaan toiselta puolelta ihan sama. Noin. Sitten voitaisiin repiä tuo ilmanputsari pois. Vittu, muuten on hankalaa, jos olisi pitkä tukka. Onneksi tässä iässä ei ole niin paljon testosteronivaihtaa, että tukka ei kasva. Miksi nää äänet helvetin pitkiä? Noin. Sitten katsotaan, missä kunnossa toi itse suodatin elementti on. Toi. Pikkasen se on öljyinen tuolta. No ei vaan. Helkkari hyvässä kunnossa. Ei muuta kuin putsataan ja lyödään takaisin toi kiinni. Sitten otetaan toi lämpöputki tosta irti, mikä menee kaasarille. Noin. Ja noi öljypumpun johdot, mitkä menee tuolta. Noin, eli tuolta tulee, mä en tiedä näkyykö se siellä taas siellä, mutta öljysäiliöltä tulee tuolta öljyletku öljypumpulle ja öljypumpulta menee sitten letku taas tonne. Tässä Vespassa kun vaihdetaan sylinteriä, niin ei tarvitse kaasaria ottaa irti. Pakari täytyy ottaa, otetaan se seuraavaksi. Kippis.
Nyt on tukkakin tuo. Sitten täytyy saada toi alkukäyrä tuolta avattua. Muistaakseni 10 millinen. Täytyy todeta, että tämmöisen tukan kanssa työskentely ei ole kyllä helppo. Mutta kun mä en näe mitään. Tämä näkyvyys on kyllä aika huono. Jes. Ensimmäinen mutteri pois. Pakko hakea joku rätti, tää on niin paskasta hommaa. Mihin lasi meni? Sitten toi kakkonen. Joo. Tää oli muistaakseni tää hankalampi. Siis kertokaa hei te pitkätukat, että miten te niinku tän homman teette? Tää on näköjään ollut tää toinen pakarin pultti, niin ihan pyhällä hengellä kiinni. Noin. Toi siihen. Sitten toiselta puolelta noin pakarin pultit auki. Alempi ensin. Niin ylempi kannattelee vielä. Oh. Noin, ja sitten toi ylempi. No, vittu, väriikö se tyhjä? Ei. Mä tykkään aina ite laittaa tämmösiä myös pultteja, että jos ei saa niitä suoraan tonne kiinni, niin johonkin tämmöiseen kuppiin, niin ei ainakaan sitten pääse hukkuun. Ja nyt mä tiedän, että pakarin pultit on tässä. Kyllä, kyllä. Hyi helvetti. Lähteekös toi tuolta nyt irti? Tai siis kyllähän se lähtee. Noi, pakari on irti. Aika öljyne. Tämmönen kaksi tahti pakari, millä on rullattu toi, mitä tää oli, 13 vai 14 tonnia. Niin taisi tietysti hyvä polttaa myös puhtaaksi. Sitten täytyy ottaa seuraavaksi noita suojakoteloita pois. Aika öljyinen toikin rupeaa ole. Kansii samalla vähän putsata sitten noit, kun heittää kasaan. No oliko siellä vielä joku? Oli tuo. Mukavan öljyn. Mitäs toi muuten näyttää? Sehän näyttää ihan hyvältä. Tuossa on toi tuuletussiipi magneetossa kiinni. Puhaltaa tuosta viiletä ilmaa tonne sylinteriin muovikanavaa pitkin. Nyt otetaan tuosta sylinterin päältä vielä toi muovisuoja kiinni. Se on muistaakseni kahdella kiinni. Muutenhan tää on ihan asiallisen näköinen. Kaikki näkyy olevan kiinni hyvin. Ei näy mitään niinku ongelmaa. Putsata tietysti kannattaa hyvin. Muistaakseni tää on vaan kahdella. Jumala, kuka tän on vääntänyt? Mistä reiästä mahtuu? Mahdas reikä. Sieltähän se tuli. Jes. Sitten tässä vaiheessa, ennen kuin otetaan toi sylkkä irti, niin kannattaa ottaa toi sytytystulppa pois. On mukavampi ottaa tosta kannesta, kun
Siis eihän sitä pakko olisi ottaa pois, mutta mä putsaan sen joka tapauksessa. Sama kansihan sinne kattokaas laitetaan, mutta silti. Noin. On muuten kohtuu märän näköinen tulppa. Siitä otetaan noi sylkän pultit pois jo. Nehän on niin noita kymppejä muistaakseni. Joo. Yeah. Taas tuolla vähän isommalle. Vittu tukka edessä. Noin. Tässä Vespassa niin nämä on aika omituisen näköisiä nämä mutterit, millä toi on kiinni. Nyt meillä lähtee periaatteessa tuolta toi sylinterikansi sitten irti. Katsotaan vähän lähikuvaa, että miltä toi näyttää. Eli tuossa lähikuvaa 13 tonnia ajetusta kaksi tahdin sylinterikannesta. Ja nähdään tästä suoraan, että ohivuotoa ei ole ollut. Ihan puhdas toi tiivistepinta, liitinpinta, mikä tuohon tulee. Eli ei tälle mitään muuta voi tehdä kuin, tai siis ei tälle tarvitse tehdä mitään muuta kuin putsata vaan. Vähän bräkleeniä laittaa vaikka vielä. Tämä on kyllä niin kuin aika huonoa, kun on tämmöinen paperipyyhe, mutta en nyt jaksanut hakea tuota rättiä. Sitten seuraavaksi nyppästään tuo itse sylinteri tuolta pois. Katsotaan vähän. Mäntä on aika pirun karstainen, sen näen tänne nyt jo. Ja katsotaan, otetaan varovasti. Otetaan mäntä ton yläkohtaan ensin. Noin. Katsotaas vähän miltä tää näyttää tää sylkkä. Se näyttää helvetin hyvältä. Ei näy minkäänlaisia kiinnileikkautumisen jälkiä. Missään ihan täysin priima. No, tossa on ehkä vähän tuommoista viivaa, mutta todella hyvän näköinen. On kyllä hyvän näköinen. Tässä olisi varmasti päässyt ihan pelkällä männän vaihdolla, mutta vaihdetaan nyt koko setti. Otetaan tämä tietysti talteen, kun tämä on alkuperäinen Vespa-osa tai piakki-osa. Otetaan mäntä irti, katsotaan mitä se näyttää. Ja mäntä näkyy siellä jo. Männässä näkyy imupuolella kyllä pientä jälkeä. Otetaan toi mäntä tuolta nyt irti ja katsotaan mitä se näyttää tuossa pöydällä. Nyt kun lähdetään irrottamaan tätä mäntää, niin ennen kuin mennään noita lukkorenkaita tai siis sokkia ottamaan tuolta pois, niin toi kampikammion reikä, niin se on hyvä täyttää jollain ja mä tunkeen sinne tommosen pienen riavun. Seuraavaksi otetaan toi lukkorengas sieltä irti. Noin. Se on siinä ja sitten vaan ihan vihdellä vedetään se tuota. Noin. Ja se lähti onneksi. Onneksi laitettiin toi kiinni toi kampikammio, ettei sinne pääse tavaraan. Siitä hakataan toi tappi tuolta varovasti irti. Jes. Tappi on pois. Sitten otetaan toi mäntä pois. Ja vie toi neulalaakeri pois. Noin.
Ja laitetaan osat taas tuohon pöydälle ja vähän ihmetellään. Noniin, mäntä on tässä ja mäntähän näyttää aika karstaselta. Niin kuin oikeastaan voi olettaakin. Pakopuolella ihan pientä jälkeä, eli ihan hirveän kuumanahan tää ei ole käynyt. Imupuolella niin se pienet jäljet, mutta ei siis tunnu kynnellä millään tavalla, niin en nyt varsinaisesti laske tätä minkäänlaiseksi leikkaamiseksi. Monesti jos rupeaa tätä imupuolta sulaa, niin kyse on silloin voitelun puutteesta näissä kaksitahtikoneissa. Tällä pakopuolella taas lämmöt on normaalisti paljon korkeampia. Mutta siis ihan ok näköinen mäntä ja totta kai tuommoinen pieni jälki nyt jo jotain vaikuttaa, mutta tosiaan kun se ei tunnu kynnellä millään tavalla, niin käytännössä jos tämä kone ei olisi väliä, niin tämmöisen voisi aivan hyvin hioa ja laittaa uudestaan kiinni. Ihan ehjä, jakki on alkuperäismäntä, tuolla on merkinnäkin asiasta. Vähän ohivuotoa tuolla on ollut, niin kuin pakopuolella näkyy tosta noin. Muuten ihan ok näköinen mäntä. Aletaan heittää tämän narakun pyttyä tonne kiinni. Elikä. En tiedä nyt näkyykö kamerassa. Ei näköjään näky. Mutta tuo narakun setissä tosiaan oli sylkkä, mäntä, männän renkaat ja sitten tiivisteet. Ja sit vielä tappi. Neulalaakerin osalta niin ei kuulunut tuohon pakettiin mukaan, eli kävin ostamassa tämmösen Narakun HD vai HGU, mikä tämä oli, high quality, laatuisen neulalaakerin. Eli ei nyt viitti nuukailla sillä, että lyödään tonne takaisin 12-13 tonnia ajettu neulalaakeri ja säästetään 8 €. Eli pistetään myös sinne uusi neulalaakeri. Ja ennen kuin lähdetään laittamaan tätä sylkkää kiinni, niin mitataan katkosvälykset. Eli heitetään noin nyt tonne ineen. Ja hyvä keino painaa noin tasaisesti tonne sylkkään, kun mittaa, niin tällä männällä. Noi, jepulis. Ja sitten rakotulkilla. Kokeillaan se ensin, niin 0-10. Menee. 15. Menee naheesti. Oletettavasti silloin 20 ei me enää mene. Menee tosi naheesti. Siis 25. Se ei enää mene. Eli välys on toi 0,2. Jees, se on ihan hyvä välys. Sitten otetaan toi varovasti pois ja tehdään toiselle renkaalle ihan sama. Ja lähdetään sillä 0,2. Menee pahesti. Olla 25. Tosinaan hei, eli se on se noin 0,2. Se on ihan hyvä. Heitetään seuraavaksi noin männärenkaat tuohon mäntään kiinni. Sitten laitetaan seuraavaksi niin mäntään noin männärenkaat. Ja tässä narakussa niin nämä renkaat on ihan samanlaiset. Näissä muistaakseni lukee vielä, että T, eli top. Joo, T, top. Tokihan sen nyt näkee noista uristakin. Laitetaan vähän tähänkin voitelua.
Tuossa itse asiassa en äsken kuvannut, mutta mulla oli myös tuolla sylkässä jo vähän laitettu voitelua, kun noita katkosvälyksiä mittaili. Varovasti laitetaan, ei vitti rikkoon näitä. Noin. Semmoinen hyvä keino, mitenkä nämä saa tästä tonne alempaan uraan, on se, että laittaa tuohon ihan vaan tota liuskamitaja sille. Noin. Jepulis. Ja sitten toi toinen rengas vielä, eli ylempi. Renkaat olisi siinä. Sitten mä laitan tässä vaiheessa tuohon jo toisen lukkorenkaan kiinni, koska se helpottaa taas sitten tuota asentamista. Eli täytyy oikein miettiä. Tulee noin päin. Nuoli tulee pakoaukkoa kohti, eli sylkkä tulee noin päin tonne, ja mä pujotan sen tapin tuolta puolelta, eli mä laitan tonne nytten jo yhden lukkorenkaan. Noin. Se olisi siellä. Ja sit tosiaan katsotaan, että toi katkos on tuolla ylhäällä. Pistetään se ihan keskelle. Sit mä oon tottunut, niin näissä vespoissa ton oikeastaan saa helpommin ton männän, kun se laittaa jo valmiiksi tonne sylinteriin tässä vaiheessa. Sillalla hollille. Ja sen jälkeen siirtää ton koko paskan tonne koneeseen. Ja sit siellä tunkee siihen ton tapi ja luko kiinni, niin ei tarvi tapella noitten renkaiden kanssa, koska toi on aika ahdas väli nyt, kun mä en moottoria tiputtanut. Tunkee käsiä tonne ja painaa samaan aikaan noita renkaita, kun tota mäntää laittaa. Eli mä teen sen nyt jo tässä. Jaa. Laitetaan sinne nyt ihan ensi alkuun niin vähän lisää voitelua. Ja hei, näiden sylintereiden osalta niin kannattaa katsoa toi työstöjälki, eli noi aukot, mitenkä noi reunat on, onko ne sileet vai ei. Jos ostaa varsinkin noita vähän halvempia sylkkiä, niin työstöjälki välttämättä ei ole kauhean hyvä, vaan noita joutuu vähän silotteleen ennen kuin ton männän tonne laittaa. Ja siis niin kannattaa tehdä, jotta noi renkaat ei ole heti poikki. Mutta tässä kun tuossa jo kattelin, niin työstöjälki on kyllä tosi hyvä. Kanavien reunat näyttää olevan niin kuin viimeisteltyjä. Sitten vie tuohon mäntään vähän. Tai vähän enemmänkin. Varmasti luista. Ja nuoli tosiaan pakoaukkoa kohti. Jätetään noin renkaiden paikat. Tossa on toinen. Ja tuo on toinen. Eli. Se täytyisi niin kuin noin päin saada sinne. Sovitellaan tässä vaiheessa vielä tuohon pakoaukkoon toi tiiviste. Sitten siirrytään tonne skootterille. Nyt ennen kuin lähdetään asentamaan tätä uutta mäntää, niin tässä vaiheessa kannattaa kokeilla, onko tuolla kiertokangessa klappia alapäässä.
Ei kyllä minkäänlaista. Nyt on toi tiivistepinta tuota kampikammiosta putsattu. Lyödään sinne tuosta uutta tiivistettä. Ja neula laakerissa kanssa, niin hyvä yli yömi. Oi siellä. Sitten sylinteriä hollille ja samalla mä tukin vielä ton kampikammion niin, että ei käy vanhanaikaiset, että jotain sinne pääsisi. Putella varovasti toi tappi tosta tonne paikalle. Sois siellä. Ja sitten lukkorengas enää kiinni. Noi. Sitten seuraavaksi niin otetaan noi paperit tuolta sylkästä pois. Painellaan vielä toi tiiviste hyvin tonne. Jep. Ja seuraavaksi ei sitten mitään muuta kuin liuutetaan toi sylkkä tonne. Jes. Ja se pyörii siellä nätisti. Jep. Sitten kantta paikalle. Tuon arakusetin mukana tuli kansitiivisteen ja alun perin niin tässä piakki on ilmajäähyssä, niin tuolla kannen ja sylkän välissä, niin siellä ei ole mitään muuta kuin tiivistesilikoni, mutta mä vedän nyt tämän mukana tulleen kannen tiivisteen sinne kyllä kiinni. Sit itse toi kansi paikalle. Tossa itse asiassa kokeilin myös jo lasilevyä vasten, että toi kansi on suora. Jep. Sitten mutterit hollille. Sitten heitetään niihin pieni kiristys. Ensin ihan tuolla tavallisella räikällä ja sitten mä hain tuolta ton momenttiavaimen. Ja 10-12 newtoniahan näissä on se suositus. Jees, ei muuta kuin momenttia vainta etsimään. Tuossa osana noita polinivideoita, mitä oli teston kanssa tehty, niin oli tullut vähän kysymystä siitä, että tehdäänköhän me niitä hommia ihan tosissaan. Ja
Ei tehdä. Eli silloin, jos tehdään Teston kanssa jotain videoa, niin ne ei välttämättä mene ihan sääntökirjan mukaan ja se on ihan tarkoituksellista. Okei, sitä ehkä olisi voinut niissä videoissa enemmän painottaa, että ne on vähän niin kuin huumorilla enemmän tehtyjä ne videot, eli niistä nyt ei suoraan kannata ottaa asioita opiksi, mitä niissä on. Ja varmaan sitten jatkossa, kun tehdään Teston kanssa, niin painotetaan vähän enemmän, jotta kukaan nyt ei sitten välttämättä rupea tekemään ainakaan ihan suoraan niiden ohjeiden mukaan, mitä me niissä tehdään. Et tokihan niissä niin kun se itse idea on ihan ok, mitä värkätään ja niin kun oikeasti tehdään asioita, mutta esimerkiksi ne työvaiheet, niin ne on vähän tarkoituksella tehty sillä lailla, miten semmoinen lainausmerkeissä huolimaton asentaja niitä tekisi. Mutta sitten taas nämä mun omat videot, mitä mä teen, niin näissä pyrin tekemään kyllä tietyt asiat ainakin aika huolella. Esimerkiksi juurikin se, että kiristelee sitten noi momentit yleensä niin kuin ne pitääkin. Nyt on momenttia vain, kun laitetaan kantta kiinni. Hyvä tämmönen ristikiristys heti alusta lähtien. Kansi olisi kiinni. Sitten heitetään toi pakari kiinni seuraavaksi. Tuo hollille eka ja sitten tota. Nyt toi helvetin lamppu on tiellä. Pakaria laittaa, niin kannattaa laittaa ensin nämä pultit ihan sillä lailla niin kuin löysästi kiinni vaan. Vähän pyöritellä, että se tuossa nyt pysyy, mutta sitten vasta kun on saanut niin kuin kaikki oikeaan paikkaan, niin kiristää. Oikeastaan sama niin kuin ohje pätee kyllä kaikkeen muuhunkin, varsinkin noihin katteisiin. Sitten täytyisi saada toi, no nyt nämä hanskat on sitten ihan täysin turhat. Laippa tonne vielä kiinni. Sehän meni helposti, otetaan toi toinen puoli. Ja sitten noi mutterit, missä helvetissä ne nyt? Tuo. Mutteria. Se mutteri oli siinä. Ja sitten toinen puoli vielä. Menipäs helposti. Nyt sitten kiristellään toi putki. Sitten heitellään nämä loput vielä kiinni. Nyt kun toi on tuolta sylkän päästä hyvin kiinni, niin näin lopullinen kiristys. Se on hyvä. No.
Jepulis. Sitten koteloidaan toi moottori. Eli mites tää nyt oli? Tää oli parilla pultilla, ei kun ruuvilla. Joo. Muistaakseni oliko tää nyt sitten ensi? Voi olla, että ei. Sit noi ruuvit. Sitten enää sieltä ei puutu kun noi johdot. Ja sit toi ilmanputsari. Mites nää nyt menikään tässä? Sit heitetään toi ilmanputsari ja sehän on nyt kans sitten pesty. Noin, nyt toi putsari on kiinni. Sitten nostetaan toi mopo vielä kerran ylös ja laitetaan noin sivukaatteet paikalle. Ja tietysti sytytystulppa täytyy vielä laittaa. Viimeiset putsarin pultit menee just nyt. Oi hyvä. Tuoli toinen vielä kiristettävän. Noin, hyvä. Sitten heitetään tätä sivukatetta tuohon kiinni. Noi kumilollat, mä en tiedä näkyykö, niin niihin voidaan heittää vaikka vähän tuota veden 40. Tykkään noi kummiosat hyvää, kun välillä vähän tota. Lyö niihin vähän voitelua. Noin. Sitten mihinkähän mä sen katteen laitoin. Noin. Sitten toinen puoli vielä. Ja tässä ihan sama, että vähän pistetään tuolle vähän pikkasen voitelua, niin se kumi pysyy parempana ja itse katekin menee sinne mukavasti. Sitten ei enää mitään muuta kuin sytytystulppa paikalle. Tuo akku nyt varmaan on tietysti ihan kypsä, kun se on tuossa nyt muutaman päivän ollut. Tuo on muutenkin ihan paska tuo akku kuulema tässä. Mutta katsotaan. Kokeillaan, pyöriikö toi kone. Hyvin pyörii. Tai pitäähän sen pyöriä. Tulppaa paikalle. Mihinkähän mä sen laitoin? Tää on semmonen asia, mitä noissa videoissa ei yleensä näy, mutta
Vittu näiden niin kuin tavaroiden etsimiseen menee ihan tolkuttomasti aina aikaa, kun mitä tahansa tekee. Että sen saa mukavasti tuohon leikeltyä sillä lailla, että tämmöiset niin kuin pystytään tiivistämään muutamaan 10 minuuttia, mutta oikeasti tässä niin kuin suurin niin kuin työmäärä menee tavaroiden etsimiseen. Nyt lähti kyllä jollekin ihan ihmekierteelle. No nyt menee oikein. Eikä tarvi kiristää liikaa. Tulpahattu olisi tietysti hyvä laittaa kanssa paikalle. Jep. Se alkaisi olla en koekäynnistystä vaille valmis ja mä siivoon nyt tän paikan tästä näin. Lasken tän lattialle ja katsotaan saadaanko tää käyntiin. Mä tosin veikkaan, että toi akku on kyllä ihan kypsä. Jes, sitten tehdään valehtelematon ensi startti. Katsotaan tapahtuuko yhtään mitään. Tai siis tapahtuu, mutta saadaanko me tää vehje käyntiin. Noni, tää remontti alkaisi olemaan tässä, eli Vespaan on vaihdettu sylkkä ja mäntä ja saatu se vielä käyntiinkin. Ja nyt ei sit mitään muuta kuin 500 kilometriä niin sisään ajo vaihtelevalla kaasulla ja ei ihan vielä niitä huippuja. Mä jossakin vaiheessa mittaan tästä myös puristuspaineet. Oikeastaan olisi hyvä niin kuin tässä nyt aika nopeastikin mitata ennen kuin mitä tapahtuu, mutta ei sitä nyt tähän videoon laita. Ja hei, pullokin saatiin juotua tyhjäksi. Täytyy kyllä todeta, että ei ole kyllä mitään meikäläisen suosikkia tää juoma, että melkein joutu tuolla oluella alas tätä huuhtelee. Tää oli tällainen video tällä kertaa ja hei, jos tykkäsit, niin laita yläpeukkua ja jos kiinnostaa jatkossakin kaikki tämmöiset ihmeelliset rakentelujutut ja vähän kaikkea muutakin aina välillä, niin laita kanava tilaukseen. Mä olin siis Sam Pein ja se on moro!